Jaahas, jälleen kerran on vuosi kulunut, eli siis täällä Juhirisen kakkoskanavalla, niin täällähän on ollut paljon tällaisia lyhyitä videoita ja klippejä vuoden mittaan. Tietenkin keväällä oli vähän vähemmän, koska mä olin armeijassa. Eli Juhirisen kakkoskanavan idea on se, että tänne tulee tavallaan tämmöistä vapaamuotoisempaa, chillimpää settiä, lyhyitä videoita, vähän ylijääneitä pätkiä sun muuta. Ja vuosi sitten mä pidin marraskuussa tämmöisen videomaratonin, eli kuukauden jokaisena päivänä tuli uusi video tälle kanavalle. Ja mä ajattelin, että no, tänä vuonna on ollut täällä vähän hiljasta, niin mitä jos kokeiltaisiin sama setti uudestaan? Eli tästä päivästä eteenpäin marraskuun viimeiseen päivään asti. Joka päivä tulee video. Katsotaan, mitä joulukuussa keksitään. Se on sen ajan murhe. Mutta tänne olisi tarkoitus tehdä videoita ja hieman laadukkaampia kuin ennen. Totta kai tulee varmaan vähän ylijääneitä klippejä, mutta olisi tarkoitus myös tehdä ihan videoita tänne, että kaikki ei olisi tavallaan ylijäämää. Sen mä tiedän, että tälläkin kanavalla on ihan oikeita katsojia, eli toisin sanoen te, niin totta kai se on ihan hauskaa tehdä tännekin laadukasta sisältöä. Esimerkkinä tämä mun 800 Polaris, tää tarvitsee vähän huolenpitoa. Tästä tulee pääkanavallekin varmaan video, mutta sitten tänne saadaan laitettua vähän semmosia ehkä ajopätkiä. Meinaan tuossa marraskuussa jossain välissä olisi kyllä ihan pakko päästä se kausi avaamaan. Menee varmaan vähän kuukauden loppupuolelle. Menee todennäköisesti sinne marraskuun loppupuolelle lähinnä, että on lunta tarpeeksi. Ja ei ole täällä todennäköisesti lunta, mutta täytyy pohjoiseen sitten lähteä. Eli napataan Polle vaan kyytiin sitten heti, kun tästä remontti valmistuu. Meinaan niin kuin huomaatte, niin tästä puuttuu tällä hetkellä aika paljon palikkaa, koska mä teen tähän tämmöistä peruskausihuoltoa. Ja sitten tulee kyllä hyvä ja pitkä video tuonne pääkanavankin puolelle, mutta katsotaan, jos saisi tänne kakkoskanavalle tehtyä tässä kelkasta esimerkiksi vähän yksityiskohtaisempia jotain tutoriaalityylisiä videoita. Kertokaa esimerkiksi kommenteissa, kiinnostaako sellainen. Ja kyllähän se niin on, että kanavan pääbisnestä eli näitä mopoja, eihän näitäkään sovi tietenkään unohtaa. Tämä Detsi on ollut vähän semmoinen ehkä kenties murheen kryyni, että tässä on tullut vähän todella paljon mutkia matkaan. Ja mä en mennyt lupaan, että sitä tulisi tälle kanavalle. Ehkä tää on lähinnä esimerkki siitä, että mopoja tätä hallitkin löytyy. Tässä on vähän semmoinen ongelma, että miksi tässä nyt ei mopoa voi vielä tehdä, niin tänne tulee mulle työpöytä ja siitä puuttuu vielä tavallaan se seinä, mihinkä tulee sitten työkalut ja valot ja kaikki kiinni. Mä en halua tuota hienoa valkoista seinää liata öljyllä. Niin tää piste ottaa vähän tästä niin kuin tavallaan vielä työtä, että tästä saa hyvä. Se syy, miksi mä oon tykännyt tänne vuosien saatossa tänne kakkoskanavallekin kontenttiin, niin sanotusti on ollut se, että tää saa oikeasti niin kuin ihan tavallaan vapaasti tehdä ihan mitä lystää. Tää on semmoinen niin kuin leikkikenttä, että tuolla pääkanavalla tulee ehkä tehtyä vähän semmoista asiallisempaa sisältöä, totta kai, ja laadukkaampaa sisältöä. Mutta tänne voi tälleen ihan chillisti päivitellä vähän, että miten halli etenee, miten projektit etenee, nyt vähän ajetaan, nyt vähän seikkaillaan, nyt vähän reissataan, niin mun mielestä on ihan jees. Mutta mitä olette mieltä? Te olette just monta minuuttia kattonut mainosvideoa, missä mä mainostan, että mä teen 30 päivän tai yhden kuukauden pituisen videomaratonin, ja yksi video on video, missä mä mainostan sitä maratonia. Eli onko se tavallaan huijaamista? Että pitäisikö mun jatkaa sitten yksi ekstra päivän maratonia? Ehkä ei kannata miettiä enää yhtään sen enempää. Mun nimi on tosiaan Juhirisen kakkonen ja me palataan jokin päivä uuden video. Ei me ihan jokin päivä tavata, vaan mehän tavataan huomenna uuden videon merkeissä. Eli siihen asti, näin kuvi näin tunnemmin. Palataan.